Ylistykset, kunnia, kiitos kuuluvat Jumalalle, joka loi maailman kaikkeuden ja kaiken, mitä se sisältää tyhjyydestä. Hän loi ihmisen siemennesteestä ja määräsi tälle kohtalon ja käski kynää kirjoittamaan. Me ylistämme häntä ylhäisyydessään ja täydellisyydessään ja pyydämme hänen apuaan ja anteeksiantoaan. Ja etsimme Jumalan turvaa sielujemme pahuudelta ja syntisiltä teoiltamme. Se, jonka Jumala on johdattanut oikealle tielle, on todellisesti johdatuksen tiellä. Kun taas sille, jonka Jumala on antanut vaipua harhaan, ei löydy ohjaavaa ystävää. Ja todistamme, että ole muuta palvomisen arvoista kuin Jumala yksin ilman vertaisia. Hänelle kuuluu kuningaskunta ja ylistys, ja hän on kaikkivoipa. Ja todistamme, että johtajamme, rakkaamme, profeettamme, esimerkkimme ja opettajamme Muhammed on hänen sanansaattajansa ja palvelijansa. Jumala lähetti hänet hyvien uutisten antajana ja varoittajana ja ohjaavana henkilönä Jumalan oikealle tielle Jumalan luvalla ja valoisana lamppuna. Oi Allah, siunaa meidän johtajaa Muhammedia, sen avaajaa, joka oli suljettu, sen sinetöijää, joka edelsi, totuuden auttajaa totuudella ja johdattajaa oikealle tielle ja hänen perhettänsä seuralaisiansa sillä suurella arvolla, joka hänelle kuuluukin. Jumalan palvojat, kehotan itseäni, syntistä itseäni ensinnäkin ja teitä pelkäämään ja olemaan tietoisia Jumalasta. Sillä se on Jumalan kehotus ensimmäisille kansakunnille ja viimeisille. Allah sanoo Koranissa, olemme totisesti kehottaneet kirjan kansaa sekä teitä pelkäämään ja olemaan tietoisia Jumalasta. Ja jos olette epäuskovaisia ja epäkiitollisia, niin Jumalalle kuuluu kaikki taivaiden ja maan päällä, ja hän on totisesti itseriittoinen ja ylistyksen lähde. Tänään mä haluan puhua aiheesta, joka aiheuttaa paljon kysymyksiä, epäilystä, ja etenkin tässä meidän läntisen maailman kontekstissa epätoivoa ja joskus pahimmassa tapauksessa jopa epäuskoa. Se on sellainen aihe, jonka monet ateistit, eli ne, jotka eivät usko Jumalaan, mainitsee heidän todisteeksi tai syyksi sille, että he eivät häneen usko. Ja tähän liittyy kysymys, joka kuuluu seuraavasti. Miksi Jumala antaa kärsimyksen tapahtua? Jos Jumala on kaikki rakastava, armelias, hyvää tahtova, miksi hän antaa epäoikeudenmukaisuutta, tuhoa, sortoa ja kadotusta, hävitystä tapahtua? Tämä aihe, josta on kirjoitettu paljon kirjoja, mutta tänään mä haluan keskittyä vain muutamaan asiaan, näkökantaan, jotka tarkastelee tätä aihetta hieman eri näkökulmista. Mutta ennen sitä meidän tulisi miettiä ja ymmärtää tämän maanpäällisen elämän luonne. Allah subhanahu wa ta'ala, Jumala sanoo Koranissa Surat al-Baqarassa heti toisessa luvussa. Hän sanoo, me tulemme todellakin koettelemaan teitä. Millä? Pelolla, nälällä, omaisuuden menetyksellä, hengen menetyksellä, sadon menetyksellä. Ja tästä me voidaan ymmärtää, että tämä maanpäällinen elämä ei ole ruusuilla tanssimista. Se ei ole sitä, että kaikki menee hyvin koko aika, vähän niin kuin meidän Instagram-feedissä me nähdään. Ei, tämä elämä on täynnä koettelemuksia. Mutta silti me nähdään, ja meidän yhteisö on viime aikoina kokenut paljon koettelemuksia. Me just haudattiin viime perjantaina 4 lasta ja äiti. Me nähdään, mitä meidän velille ja siskoille tapahtuu Palestiinassa. Antakoon Allah heille pikaisen avun heidän sorteistaan. Amiin. Ja jotkut ehkä tietää, että mullakin on henkilökohtaisesti ollut viime aikoina haasteita työelämässä ja niin edes. Ihminen ajattelee, sille tapahtuu henkilökohtaisessa elämässä. Sille tapahtuu sen yhteisössä, sen perheessä. Maailmanlaajuisesti se näkee epäoikeudenmukaisuutta, menetystä, vaikeuksia, joten se miettii, miksi näin tapahtuu. Ensimmäinen näkökanta, jonka mä haluan antaa tälle asialle, on se, että meidän tulisi ymmärtää, kuka Allah subhanahu wa ta'ala on. Hän on khaliqul kawn. Hän on maailmankaikkeuden luoja. Wa malikuhu. Hän on sen omistaja. Yaf'alu ma yasha bih. Hän tekee mitä haluaa omistuksella. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Häneltä ei kysytä, mitä hän tekee. Kun taas luomakunnalta kysytään. Me olemme al-mukallafin. Meillä on vastuu. Ja nykyihminen, nykyyhteiskunnassa, sillä on paljon entitlement, englanninkielinen
sana. Sillä on paljon sellaista tunnetta, että minä olen oikeutettu asioihin. Minä olen itseriittoinen. Jumala on minulle velkaa. Ei, Jumala ei ole velkaa sulle mitään. Se ei ole velkaa, hän ei ole velkaa mulle mitään, vaan meillä on velvollisuuksia. Joten tämä on tämmöinen aqidaan, uskonnoppiin liittyvä näkökanta qadariin, kohtaloon, etenkin kun vaikeat asiat tapahtuu. Meidän tulisi ymmärtää, että Jumala ei ole meille mitään velkaa. Tämä on hyvin tällainen teologinen, konseptuaalinen asia, joka ei ehkä kuitenkaan auta meitä meidän jokapäiväisessä elämässä. Joten mennään seuraavaan näkökantaan. Elämässä tapahtuu vaikeita asioita. Mä kysyn itseltäni, miksi mulle tapahtuu näin? Tämä on tosi vaikea, paha juttu. Meidän tulisi ymmärtää, että jokaisella meillä on subjektiivinen kokemus siitä, mikä on hyvä ja mikä on paha. Meillä on ainoastaan hyvin rajallinen ymmärrys siitä, mitä edes meidän ympärillä tapahtuu. Saatika sitten, että me ymmärrettäisiin, mitä maailmankaikkeudessa tapahtuu, mitä Suomessa tapahtuu, mitä Euroopassa tapahtuu, mitä maailmankaikkeudessa tapahtuu, maapallolla ja niin edespäin. Mä annan teille esimerkin. Täällä on varmaan paljon jalkapallopelaajia ja fudiksen ystäviä. Nyt sulla on jalkapallopelaaja kentällä. Se pelaa ehkä veskaa, puolustusta, keskikenttää, hyökkäystä. Se pystyy näkemään sen jalkapallokentän ainoastaan sen omasta näkövinkkelistä. Ehkä jos on Messi tai Ronaldo ja ei mennä siihen, kumpi on parempi pelaaja, niin se pystyy ehkä nähdä vähän paremmin, koska sillä on hyvä peli sillä. Mutta sitten jos joku kommentaattori tai penkkiurheilija katsoo sieltä himan penkiltä sitä peliä, se sanoo, miksi sä et syöttänyt tonne? Miksi sä et tehnyt tonne? Ei hän näe sitä. Hän näkee vaan asiat omasta näkövinkkelistä. Joten sama juttu. Jos me koetaan, että jokin asia on paha tai huono, vastoinkäyminen, joka on tapahtunut meille tai meidän läheiselle, meidän näkövinkkelistä se voi vaikuttaa hankalalta ja huonolta, mutta se ei välttämättä ole sitä. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Saattaa olla, että me pidetään jotain asiaa epämiellyttävänä, mutta se on oikeasti meille hyväksi. Joten meidän ei tulisi kompastua siihen, että jokin asia subjektiivisesti tuntuu väärältä tai huonolta, koska se ei välttämättä sitä ole. Meillä ei ole koko kuva. Allah subhanahu wa ta'ala toisaalta, hän tietää kaikki olemassa olevat ja olemattomat, kaikki mahdolliset asiat. Mutta sitten me tullaan asioihin ja tapahtumiin, johon me kaikki voidaan yhtyä, että tämä on objektiivisesti väärin. 4 henkilöä, pientä lasta kuoli äidin kanssa. Miksi näin tapahtuu? No, me ollaan sanottu, että Allah tekee mitä hän haluaa hänen luomakunnallaan. Jotkut asiat voivat olla hyviä. Ja tässäkin me löydetään hyviä asioita. Inshallah me palataan siihen. Mutta 3. näkökanta tähän kohtaloon ja qadariin, jonka mä haluan antaa, on se, että meidän ei tulisi unohtaa sitä faktaa, että tämä elämä on fääniä, se on poismenevä, se on haihtuva, se ei ole iankaikkinen. Wal akhiratu khayrun wa abqa. Tuon puoleinen sen sijaan on parempi ja pitkäkestoisen. Mä pyydän, että Allah subhanahu wa ta'ala antaa meille ymmärrystä ja että hän tekee meistä tyytyväisiä hänen kohtaloonsa. Tän verran mulla on tässä sanottavaa. Pyydän Allahilta kaikkea anteeksi annettavaa anteeksi, joten pyytäkää tekin häneltä armoa, sillä siunaukset häneltä lisäävät armoa. Ylistykset, kunnia ja kiitokset kuuluvat Jumalalle, maailman valtialle. Lähettäköön hän täydellisimmät siunaukset ja kokonaisimman rauhan meidän johtajalle Muhammedille sekä hänen perheelleensä ja seuralaisilleen. Kehotan teitä pelkäämään ja seuraamaan Allahia, sillä ne, jotka häntä seuraavat ja pelkäävät, heidän kanssa hän on. Ihan khutban alussa me mainittiin tämän maanpäällisen elämän todellisuuksia. Ja Allah sanoo meille, että hän tulee koettelemaan meitä monilla eri asioilla. Mitä hän sanoo sen jälkeen? Ja anna ilon sanoma kenelle? Kärsivällisille. He ovat niitä, jotka kun heitä koetellaan koettelemuksella, he sanovat totisesti, kuulumme Jumalalle ja hänen luokseen tulemme palaamaan. Joten tämän kohtalon hyväksymiseen ja sen kanssa sinuiksi olemiseen liittyy vahvasti mikä? Kärsivällisyys. Se, että me ollaan kärsivällisiä niiden koettelemusten edessä. Profeetta sallallahu alaihi wa sallam hän mainitsi hadiithissä, erittäin kauniissa hadiithissä, jonka tulisi antaa meille toivoa. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fakana khayran lah, wa in asabathu darra sabara fakana khayran lah. Hän sanoi, siunaukset ja rauha hänelle, että uskovaisen asiat, niissä on ihmeitä, tai se on erittäin hieno tila. Ja koska kaikissa hänen tilanteissaan ja olotiloissaan on hänelle hyvää, että ei ole kenellekään muulle paitsi uskovaiselle. Silloin kun hänelle tapahtuu jotain hyvää, hän on kiitollinen ja se on hänelle hyväksi. Ja silloin kun häntä koetellaan, hän on kärsivällinen ja se on hänelle hyväksi. Ja tähän kärsivällisyyteen liittyy erittäin tosi tärkeä juttu.
Etenkin kun puhutaan as-sabru ala adha au al-qada, silloin kun me puhutaan kärsivällisyydestä niin kuin epämiellyttävien ja koettelemusten edessä, siihen liittyy se, että millä tavalla me suhtaudutaan siihen koettelemukseen. Englanniksi sanotaan perception is everything. Se, miten me nähdään se asia ja ymmärretään se asia, vaikuttaa siihen asiaan itsessään, vaikuttaa siihen todellisuuteen itsessään. Me luodaan se todellisuus silloin, kun me suhtaudutaan siihen oikealla tavalla. Ja meidän profeetta, alaihi afdalus salatu wa tammut taslim, hän oli optimisti. Hän piti siitä optimismista. Ja hän taas inhosi siitä, että oltiin pessimistisiä. Joten meidän tulisi olla hyvin optimistisia ja tarkkailla asioita optimistisesta näkökulmasta. Ja me sanottiin, että myös näissä isoissa tragedioissa me voidaan nähdä hyvää. Nyt meidän veljet ja siskot kärsii, mutta samalla se on tuonut muslimeita yhteen. Se on yhdistänyt heidän sydämiään. Se on tuonut ihmisiä yhteen, jotta me voidaan tehdä töitä ihmisyyden hyväksi, sortoa vastaan. Viime viikolla, jos te kävitte siellä janazassa, te näitte kuinka monta 100 tai jopa 1000 ihmistä on tullut hautaamaan näitä perheenjäseniä. Se taas näytti, minkälaista rakkautta muslimien ja uskovaisten välillä on täällä pääkaupunkiseudulla. Joten me pystytään löytämään jopa niissä synkimmissä hetkissä ilonaihetta, turvallisuuden tunnetta ja jonkinlaista lohtua. Kärsivällisyys ei tietenkään tarkoita sitä, että meistä tulisi jonkinlaisia fatalisteja tai siitä, että me vaan jätettäisiin asiat eikä tehtäisi mitään. Oikeastaan profeetalta alaihi salatu wassalam häneltä kysyttiin silloin, kun hän sanoi, että jokaiselle teistä on varattu paikka joko helvetistä tai paratiisista, jossa hän halusi opettaa sahaboille, että Allah on määrännyt kaiken ennalta. Joten tähän sahabat alkoi kysyä, tämä on se yksi iankaikkisista arvoituksista, kohtalo, vapaa tahto, kohtalo, vapaa tahto. Se ei ole tämän khutban aihealue, mutta siitä ihan lyhyesti he kysyivät häneltä, että tulisiko meidän sitten vaan luottaa kohtaloon ja jättää teot? Hän sanoi, ei, tehkää työtä, koska jokaiselle tehdään helpoksi se, mikä hänellä on ennalta määrätty. Ja sitten hän luki Surat al-Leilistä jakeen, joka liittyy siihen. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. Joten meidän ei tulisi missään nimessä jättää tekoja, meidän ei tulisi olla pessimistejä, meidän tulisi tehdä työtä, mutta samalla meidän tulisi muistaa, että Allah subhanahu wa ta'ala on kaiken kontrolloija, eikä vaipua epätoivoon. Allah antakoon meille ymmärrystä, Allah johdattakoon meidät oikealle tielle. 4 muistutusta ennen kuin lopetetaan khutba. Inshallah laitetaan puhelimet äänettömille tai kiinni. Barakallahu fiikum. Ensimmäinen asia on se, että kellot vaihdetaan taaksepäin sunnuntaina inshallah, joten muistetaan, että esimerkiksi ensi perjantaina salatul jumu'ah, perjantai-rukous on 12 jotain, ei 13 jotain. Ja näin myös kaikkien muiden rukousten kohdalla. Toinen asia on, että tästä päivästä lähtien salatul isha rukoillaan ummassa kello 19.30. Kolmas asia on se, että huomenna järjestetään mielenosoitus palestiinalaisyhteisön toimesta Elialin aukiolla kello 15, tai se alkaa Elialin aukiolta kello 15. Yksi muistutus itselleni ja muille, jos osallistuvat mielenosoituksiin, on se, että ei jätetä meidän rukouksiin. Esimerkiksi huomennakin mielenosoitus on about asrin aikaan, joten ei jätetä rukouksia, vaikka oltaisiin osallistumassa mielenosoituksiin. Ja 4. asia on se, että mä haluan muistuttaa itteeni ja kaikkia muita siitä, että me ollaan edelleen keräämässä rahaa tämän paikan ostamiseksi. Sopimus on tehty, omistus on siirtynyt jo meille, mutta me ei olla kerätty koko rahaa, koko pottia ja pitää tehdä remonttia, pitää toimintaa varten kerätä rahaa. Inshallah tulevien viikkojen aikana me tullaan tekemään suunnitelmaa ja näyttää paljon on kerätty, paljon pitää kerätä vielä, mutta julisteet on tuolla, olkaa avokätisiä. Allah anna meille hyvää tässä elämässä ja tuonpuoleisessa ja suojella meitä helvetin tulelta. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-abrar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aziz al-ghaffar wa aqimis salah.